Joo, tässä vielä lyhyt video, niin tuosta ne hirvet on tullut. Tässä sillä on ollut vasaa. Vasaa ilmeisesti. Pirun huonosti kyllä näkki, mutta... Tuolla sorka. Sorkan jälki on, mutta huonosti näkkiä, niin... Tästä tota... Ne on mennyt alas ja... Tuolla ovat kävelleet tuonne kohti Jyväskylää. Nelostie menee tuossa, uusi nelostie. Niin näillä heillä noin hirvet sitten liikkuu, että silmiä auki sitten kun ajelee.